Tervetuloa Suomen talveen, ja kuten tiedetään, niin autoilijoille tämä talvi on aina yhtä herkullinen, mikä jo lähtee siitä, kun pitäisi auto putsata. Nyt pitää alkuun todeta se, että nämä oikeasti lehtipuhaltimia ja näitä ei ole suunniteltu autojen putsaamiseen. Mutta lähdetään katsoa, kuinka hyvin tällainen kaksi eri stiilin mallia selvii tästä meidän lumitestistä. Nämä molemmat meidän laitteet, mitkä oli stiililtä testistä, on tuollaisia polttomoottorikäyttöisiä, eli bensalla toimii. Tälle pakkasella etenkin sähkökäyttöiset, missä on akut, niin niillä ei oikein tahdo tehdä mitään. Jos katsotaan tätä BG56-mallia, niin paino on hieman yli 4 kiloa. Ja sitten jos pitää useita autoja putsata, niin noi katot alkaa pikkuhiljaa jossain vaiheessa kyllä käsi väsyy. Mut muuten kyllä lumi lähtee. Sitten otetaan isompi reppuversio, jolla on hintaa 300 euroa enemmän kuin tuolla pienemmällä, eli tämä reppuversio maksaa 649 euroa. On OVH, painoakin on toki enemmän, vähän reilu 10 kiloa verrattuna tuohon pienempään, mikä oli vähän reilu 4, mutta se on sanottava, että tällä reppuversiolla autojen putsaaminen on paljon mielekkäämpää, koska se paino tulee tuonne selkään ja toi käsiputki, se ei paina juuri nimeksikään. Eli ei ole ihme, että autoliikkeet käyttää talvisit tämän tyylistä reppuversiota, millä putsaa tuolla autoja. Eli jos sieltä kotonta löytyy tollanen, niin äkkiä hyötykäyttöön. Jos pitää loppuyhteenveto sanoa, niin totta kai nämä vehkeet on siinä mielessä turvallisia, että auton pinta ei millään tavalla naarmunut kuin esim. Harjalla pitkässä juoksussa. Ja muutenkin näillä auton putsaaminen on todella helppoa ja mielekästä. Mutta sitten jos mennään sellaisiin tilanteisiin, että lumi on seissyt siinä autossa muutaman viikon, niin edes tämä tehokkaampi reppuversio ei suostu sitä lunta siitä konepellin päältä heittämään pois, mikä on pikkasen jäätynyt. Mutta jos näitä ylimääräisenä näitä lehtipuhaltimia siellä kotinurkissa seisoo, niin tämä on erittäin hyvä vaihtoehto niille, mitä näillä oikeasti voi myös talvella tehdä.